9 pisteen maalle täydet kulmasta. No niin, seuraavaksi lajittelut ja reenit ajettu nyt. Siellä oli yksi hyvä veto. Muuten kaikissa kyllä jotain korjattavaa. Ja no, vähän semmoset, ei nyt mitkään hirveän hyvät fiilikset. Mutta katsotaan, jos vaikka lajitteluissa alkaisi onnistua. Onko tää mitään eri autoa? Pisteitä katsotaan 26 tyylistä, 25 kulmasta ja 37 ajolinjasta, 88 pistettä Tammella. Ja sitten Johannes Falk liikkeelle seuraavaksi. Grafiikossa lukee Aleksi Falk, se taitaa olla miehen ensimmäinen etunimi ja sitä kautta, mutta kyllä se Johannes Falk nimellä hänet tunnetaan. Ihan hyvän näköinen meno. Ensimmäinen boksi olisi ehkä pikkasen syvemmälle voinut mennä, mutta olin sanomassa jo, että nyt on kyllä tosi raju kulma kakkosen jälkeen. Ja se oli se ylikulma. Kyllä, silleen pääsi käymään, että siinä lähdettiin hakemaan se kakkonen sieltä tosi syvästä ja sitten joutui kääntämään niin jyrkkään tuohon, että se vaan löi ympäri. Niin. Kyllä, ja toisella vedolla sitten lähdetään hakemaan niitä pisteitä. Toni Ojatalo sitten seuraavaksi lähtövuoroon.
LSX aika korkealla, kun niissä on vakiona tuollaisessa moottorissa 6300-6700 rajoitin. Joo, se niin kuin tuossa moni Turbo 6 mieskin sanoo, että siinä vaiheessa kun V8 laulattaa yli 7000, niin sekin kuulostaa paljon paremmalta. Onhan se totta. Kyllähän se näin on. Siellä on sitten remmiahtimella oleva LS-sukunen Johannes Falkilla, ja Falkilla todellakin 0 alla ekasta vedosta. Pyörähti siihen kakkosklipin jälkeen, tuli niin rajulla ylikulmalla, että tultiin jo melkein peräedellä sitten kohti kolmosen. Kyllä, siinä ei kääntyvyys enää riittänyt autossa, mutta mä luulen, että kyllä sieltä nyt pisteet otetaan, ja jos yhtään Falkkia tiedän, niin ei se kyllä lähde hölläilemään, että kyllä se sieltä pyrkii sinne 90 nurkille ne pisteet hakemaan. Se on ihan selvä homma, ja niin kuin arveltiin, niin Taipalmaa nollasi. Tammi ei jostain syystä ollut, hänellä olisi ollut vetovuoro äsken ennen. Kyllä tullaan ykkösklipille jo heti aivan, tää tulee kovalla kulmalla, tosi kovalla kulmalla tulee. Kakkonen just saa otettua sen. Touch and go löytyy oikein tyylikkäästi ja kolmosklipin saa hyvin haettua ja sieltä tullaan käsijarrulla mäkeen ja sit hanat auki ja lähdetään hakemaan se viimeinen klippi. Se loppuosasta saadaan haettua siitä, että pieniä puutoksia tulee varmasti ajolinjan puolesta, mutta muuten ihan hyvän näköinen veto. No, saatiin pisteitä tokalla vedolla, ei onneksi tarvii lopettaa, vaikka hetken aikaa tuntuu. Ihan kelvollisen näköinen, touch and go ja sillan alta sit normiksi. Eikä ollut ulkona. Mutta vielä tavalla ensimmäistä vedosta 3.92. Nimeen vasta vuorosella. Ottaa vittu sitä kuvaa nyt. Eikä tässä. Ihmiset jykolomana toimii just sun autossa. Jos sä avaat toimivan polttoainejärjestelmän sun kilpuriin tai Joo, täällä se on. Miksi se pyörä? No puoli senttiä välillä. Ei se oo ihme, jos monen se motoretti on auto. No kyllä me ehkä kerätään itekin. Mitä siellä on varrella? Ja mitä siellä on varrella? Ei vittu. On väliä. Ei oo ihme, jos pyörähtää ja puolen vaiheessa vähän tuntuu, että ei tiedä mihin se meni. No. Joo. Tällainen mistään mitään tietämättä, niin se kannattaisi kyllä ehkä tänään vaihtaa vielä ja kokeilla sen jälkeen, että onko siellä jotain muuta. Juu. Tässähän tää ottaa vaihtoehto. En tiedä, juokahan se monsteria justiinsa siinä vai miten se... Ei sen tää juo kaljaa vielä. Ei, mä otin tänään lounaalla jo. Mutta on toikin toi, että se pitää aina löytyä sillä, että lajittelussa paljon. Siis sama silloin Seinäjoella 3 vuotta. Paitsi et silloinhan me ei löydetty sitä edes vasta kun se himassa. Se oli ihan samanlainen, mä pyöräin monta kertaa. Paska harrastus. Kyllä tänään taas hei tuntu pikkusen siltä. Meidän muustakin vaikka mä nyt tänään vielä kerännyt paikalla olla. Kun on yhden kesän tapellut öljynpaine-ongelmien kanssa, niin nyt alkaa. Ei, öljynpaine-ongelmia vähän. Joo. 20 ja 7. Onko teillä kaikissahan näissä on jonkunlaista? Oli siellä näitä Tuokaa niitä kaksi. Se yksi varalla ja yksi on. Ota se malliluku. Joo, E4-kuntoiset. Joo. Niitä on muistaakseni 2 mallia. Ainakin tää puoli meni helpommin silleen, että piti ekana tää ostaisen päin. Joo. Ei se lämpöryhmä. Ota sitten vaan. Se lämpöryhmä takas.
Sanoinko mä jotain? Ota siitä vaan. Kuuliks sä, Ville? Me saadaan uusia puruja. Kahvinpuruja. Niin. Kahvinteitä. Siis niillä on oikeesti kahvia. Joo. Ei tarvii keittää niitä samaa. Niin se oli aika tiukka kahvi. Ai niin lisää vettä vaan. Ne oli jotain varmaan 6 vuotta vanha. Joo niin joo, jumala, nyt mä vasta muistan. Sitten suklaakahvi. Sitten toi vittu. Se oli niin vitun paha, että mä en pystynyt juomaan sitä, niin mä kaadoin ne omat pois. Ja sitten mä olin, onks tää vähän oulun makusta? Ei oo, että se on ihan hyvä. Sitten jossain vaiheessa, missäs vitussa se sun kahvi on? Se kaadoin sen pois. Mitä vittua? No mutta oli se siellä vitun pesämäelläkin, kun sä keitit sillä kaivovedellä ne kahvit. Mitä tää maistuu vähän tämmöiseltä kellarilta? No nää on jotain uusia puruja. Luisumestari sentään keitti Lapualla sille raanalle. No mut siinä saa kyllä viikon rauta. Siinä on mineraali kohdallaan siinä. Jumalata. Peset seuraavan kerran auton raudan pois täällä, niin ihmettele kun suupielläkin oli jollekin. No niin tää. Mitäs Markku? Tässä. Kuin menee? Ihan hyvin. Tornissa heilunut taas koko päivä. Juu. Onks sä niinkö replay-mies? Ei kun siis sihteeri. Sihteeri? Ai niin sä merkkaa? Tuomarista on sihteeri. Juu. Neiti, sihteeri neiti. Sihteeri. Onko Olis sä päässyt ensi pöydän kerralla? alushommiin? Vielä muutaman kisan vuotta vetänyt tässä. Joo. Ei se niin nopeasti mennä. Ehkä Kaalassa tai jotain. Joo. Niin, meidän veto. Otte vähän kertaa. Mä en tiedä siis lailla, koska voit suvet. Saatana perkele. Jep. Siinä. Siellä on milliaurausta. Joo, no ei se hirveän kaukana ole. Se täytyy hieno säätää sitten. Että paljon se on se auraus? Mitä vittua, menikö se mukaan noin paljon yli? Tuo on niinku 189 Joo. 8 ja sitten 190 190 ja 7. Eli se Ota pari milliä pois. Joo, kyllä se verta liikkuu jo. Kato vielä ennen kuin laittaa ne levyt. Vähän ei sitä oikein näe muuta. Koittaa katsoa tosta manteen reunasta. Paljon se menee ohi. No, aika liki se pitäisi kyllä olla se rattisuoja. Kato. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, dance, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, dance, dance. I just wanna have fun,
Joo, se olisi nyt lauantai-päivä ja ajot on alkamassa, eli ekana tässä on tunti pari ajotreeniä. Ajetaan ne ja sen jälkeen alkaa kaavio. Kaaviossa meillä on ekana tulossa vastaan top 16. Top 16 tulee vastaan Riku Autere. Ja tosiaan eilen lajitteluissa niin ekalla vedolla ajoin nollat pyörähin ensimmäisen puolen vaihon jälkeen. Eilen vähän ihmeteltiin koko päivä, miksi auto on niin huono ajaa ja keskiviikkona jo ihmeteltiin sitä, kun käytiin täällä treenaa ja sitten loppujen lopuksi lajitteluiden jälkeen löytyi se vikakin, eli siellä oli vasemman puolen raidetangon sisäpäässä niin melkein sentti väliä, niin se aiheutti sitten sen, että tuo keula eli ihan omaa elämäänsä ja se oli sen takia hyvin hankala ajaa. Niin nyt on kyllä tosi kovat odotukset sen suhteen, että auto olisi tänään huomattavasti parempi ajaa, mutta kohta se selviää. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, dance. I just wanna clap, clap, turn around, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, Se on tyhjä ja öljyä on lisätty. Se oli mun mielestä haju, mikä sieltä tuli. Se oli enemmän semmonen kytkintä ja... Niin, no sieltä... Rengaspaineet on tarkistettu. Ei täällä oo mitään. Vetoa pyörillä. Kyllä. Ihmeellinen käry nousee täältä konehuoneesta aina välillä, mutta ei tää syytä ei sille löysi. Niin, sitä epäillään, että tulee kytkimestä, kun nyt on kytkinkoppaan porattu tuuletusreikiä, niin jos tulee vaan kytkimen käryt eri lailla tänne. Ei tiedä. Tutkitaan asiaa. Letkuja vesikotaan, se on nostettava, se just ylsi siihen. Tempasin sen auki, kerkesin just pisteen kiinni. Joo, vähän sekaiset tunnelmat treenien jäljiltä. Oli aika lailla, piti opetella nyt taas uudestaan ajaa, on niin erilainen auto ja koitettiin vähän etuaurausta säätääkin ja ei se vieläkään ole mitenkään täydellinen, mutta aika varovaisesti joutuu ajaa ottaa puolenvaihot ja mennä sinne ykköselle, mutta koitetaan pitää. Kyllä siinä nyt meni tuossa loppureeneistä jo ihan hyvin, niin. Ei muuta kuin kaavioon seuraavaksi. No, tunkataan. Tunkataan vaan. Voi sekin laittaa. Ei pitää jotain sieltä. Öljyä. Mistä nostat? Siitä. No, tää näköjään kattoo. Voi pitää, niin laita sinne liittyä. Putelma lähellä. Ei
ei SM H2, vaan SM H16 vaiheessa. Tuli oikein grafiikka näytille. H2 on tämän päivän ajatuspalkintoja, joka hoidetaan sitten sen jälkeen. Mun nimeni on Arto Leiska Leikonen, olen selostajana ja olen sitten kauden viimeistä kilpailussa myös härmässä, mutta ainakin tällä viikonloppuna minun mielestä komentaattorina on ollut Timo Tolppanen. Timo Tolppanen on hommat hoitanut hienosti. Kiitos jo tässä vaiheessa, Timo. Tämä on erikoinen, kun täällä on kaikki niin ihan... Kiitoksia itsellesi, sinun kanssa on kyllä helppo tässä olla touhuilemassa ja puhumassa ja vähän käymään striimin ääressä, kun täällä Ahvenissa on paikan päällä. Joo, ja vieressä olevalla selostajallekin voi kertoa, että miten se homma on. Hikoilee joku vähän väliin, varmaan tuolla. Pieniä lapsuksia ja suurempiakin lapsuksia, niin se pitää mennä. Meillä on pitkä historia keskenannon Tolppasen kanssa. Tää on nyt toinen kerta. Selostetaan ja kommentoidaan keskenannon, mutta vanhoja toisen vedonpisteen on ensimmäinen vaikuttava asia ja hyvähän lähtee toisesta vedosta on 9 tai huonommasta vedosta oli 90 ja Ojasalo huonompi meni nollille. 12. Johannes Falk. Nyt ei jää näillä pojilla voimasta kiinnittää homma, että siellä on molemmilla turboahdettua V8 voimaa ja tullaan varmasti menemään lujaa noin koko pätkä. Ja jos ihan täsmennellään, niin keskipakoahdin on Falkin. No kyllä, ahdettu LS-sukunen, se on se mikä meidän molempien mielestä on hieno. Kyllä, se on meidän molempien lemppari-moottorisarja, kyllä. Ahdin taitaa olla se, onko se virallinen termi? Näinhän se on. Semmoinen moottoriteknisesti on oikea termi, mutta harvemmin me oikeita termejä käytetään, niin puhutaan remmiturposta tai turposta tai ahtimesta, mutta joka tapauksessa 2 ahdettua V8 Bemaria liikkeellä ja hyvän näköinen entry sieltä molemmilta. Semmoinen hyvin hallitun näköinen, ei ylimääräisiä kevätjuhlan liikkeitä, niin kuin on totuttu sanomaan. Autere tekee hienon näköistä linjaa vähän loivemmalla kulmalla sitten sillan alta. Kiertää no-go zonein ja pääsee vielä viimeiselle klipille. Autereelta hyvä liidiveto. Autereilla oli ihan hyvä liidi, että se viimeisellä klipillä oikeastaan oli se pienimuotoinen ongelma siinä, että ei ihan päässyt siitä klippiboksin päästä sisään, mutta sai... No niin, autot on jälleen ruudukossa lähtöviivalla. Johannes Falk nyt edelleen, Riku Autere seuraa. Johanneksen reenejä kerkisin tuossa vähän katella ja melko lailla kovavauhtisesti mennään koko rata läpi. Katsotaan jatkuuko sama meininki paria jo vaiheessa edellä ajassa. Ainakin raikka-oloisesti tullaan entriin ja kyllä tässä nähdään nyt tämä selkeä ero, mikä se on katurenkaalla ja leveällä katusliksillä sitten ajaessa. Niin okei, tietysti voimaa vaaditaan todella paljon enemmän, mutta myös on se auton eteneminen ihan erilaista. Kyllä, sieltä Falkki sai vähän paremmin haettua tuon viimeisen klipin, ei siinä isoja eroja ollut. Tasainen pari oli puolia toisia, molemmilla pienimuotoisia virheitä, ei mitään isoja ja vakavia, mutta jostakin ne erot on vaan haettava. Ja sitä eroa ei löytynyt, one more time. Nyt, niin, no otetaan nyt. One more time taas tosi leveä linja, pikkasen pölläyttää hiekkaa, mutta se ei pahemmin vauhtiin vaikuta. Eikä aiheuta Lahnakoskelle ongelmia, oli sen verran välimatkaa toisissaan. Siitä sitten silloalle ja viimeiseen mukaan. Pohjallisesti tulee hyvää leveää linjaa ja mitä auton hienoisia suomalaisessa vesimässä hidastuksessa, mutta Lahnakoski ei todellakaan niin samoin hyvin, niin ei lähde ahdehtimaan. Siellä on pikkasen välimatkaa. No niin, Autoreen kanssa ajettu. Siinä oman käsityksen mukaan itsellä saattaa olla varmaan vähän parempi liidi ja Autoreella vähän parempi seissi. En oo nähnyt ulkopuolelta niitä vetoja, mutta one more time. Ei mitään. Tätä vetää uudestaan. Ja sitten käy helposti se tilanne, että sä ajat itsessään siihen kaverin etupuskurille asti kiinni ja sit sä... Orkkis perä ja siellä vedetään kumminkin pro-luokan driftingiä. Kyllä ja vielä aika mallikkaastikin mennään, että ei oo sitten niitä suorakytkintä vaihteiston hyötyjä saatu eikä ole vielä Wintersin perää, että taisi perävälityksiä vaihtelemaan ja optimoimaan niitä joka radalle. On hienoa suorittamista kyllä. Joo. Nyt laitetaan tämän parin one more
lajittelu vitonen ja lajittelu 12. Vitonen nyt siis edellä ja 12 seuraa ja hyvän näköisesti. Hienosti vastaheitolla heittää auton tasaiseen kulmaan, millä mennään. Falkki tulee siinä lähelle. Pikkasen karkaa sitten tuossa Tatsankou kohdalla Falkilla leveäksi ja sillan alla on sitten huono linja. Autereelta karkaa rengas vanteelta tuossa jossain kohdassa. Kävikö sitten rengas ulkona siinä, mikä nyt ei ole Clipping Pointti Prossa, mutta mikä oli Pro 2 klippi, mutta ja näin lähdetään pallot pyörimään ja Johannes Falk edellä, Riku Autere seuraa ja raikkaan näköisesti tullaan Petri tuttuun tapaan. Ja tässä vielä vähän silmä vaatii tottumista siihen, että näyttää, että mennään niin lujaa, että eihän tää voi taipua, mutta kyllä se Pro-auto vaan taipuu. Ja hyvin taipuu, hyvän näköistä suorittamista molempia. Rataa käytetään leveästi hyväkseen ja tässä sillan alta viimeiseen mutkaan mennessä. Niin joo, siellä Falkki suorittaa oikein mallikkaasti liidivedon ja pysyy radalla koko pätkän. Että ja tästä parista jatkoon Johannes Falk. Kyllä se oli hyvin selkeä oloinen juttu. Autere teki siinä kumminkin omassa liidivedossaan selkeän virheen. Ja kovalla pidolla ja Kostea ja sitä myöten Kossi ajaa radalta ulos. Sanotaan nyt jatkoon. Ja siellä Kostella kasvaa vähän kulmaliidia. Anteeksi, 13 kuljettajan Pro-luokan kaapilla. Sitä sanoo ja oli sitten vähän siellä ajatuksena, että auto alustaa sen verran päästöjä ja enää välissä mahdollisesti syödä kentällä. Mutta sanotaan näin, että muistetaan aamulta jutustelua ja nyt no niin, ja nyt haetaan niitä vastaheittoja. Hyvän näköisesti molemmat tulee ensimmäiseen mutkaan ja pientä korjailua siellä seuratessa Falkilla, mutta hakee niillä korjauksilla, että pääsee lähemmäksi nyt sitten sillalta. Siellä nyt näyttää vähän olevan liukasta ja nyt käy pikkasen Ojatalokin pölläyttää siellä sillan alla oleva klipin luona ja pikkasen peli oikeenee, mutta ei se nyt semmoista mitään huolestuttavaa ole ja sitten loppusuoritus ihan hyvin. Mutta nyt laitetaan Falk ja Ojatalo toisinpäin sitten liikkeelle. Katsotaan. Vaino siirrolla vasta heitolla ensimmäiseen mutkaan halutaan ja ensimmäiseen mutkaan sillä lähteellä tullaan ja Falk painaa kyllä tosi leveää linjaa ja liiankin leveää linjaa kun menee vähän hiekalle. Vauhti hidastuu, mutta pääsee jatkamaan. Se sotkee tietysti pikkasen Ojatalo askelmerkkejä takana ja sitten viimeiseen mutkaan ja Falkilla on hyvän näköinen vauhti. Ja nyt mennään niin kuin tuomaristo haluaa ja pääsee Ojatalo hienosti siihen sisäpuolelle. Hyvän näköinen tuo viimeinen mutka. kyllä, Falkki tuli ton lopun tosi hyvin, että siellä oli nyt vaan alkupäässä oli ongelmaa. Siihen tultiin erittäin aggressiivisesti tuohon ensimmäiselle klipille ja sit siinä ei oikein mennä. Vaino siirrolla vasta heitolla ensimmäiseen mutkaan. Ja liiankin leveää linjaa, kun menee vähän hiekkaa. Ja tästä parista jatkoon. Numero 26, Johannes Falk. Ja otetaan tuomaristolta muutama sana tähän. Otetaan tälle hetkelle ajamassa ja kyllähän mun mielestä nolla. Kyllä oman vetonsa. Toi oli niin paha hidastuminen ja sitä kautta. Nyt sitten hankki ehkä itsensä ollaan sitten tuolla tumpustamisella määrättyvää ajolinjaa pitkin siinä
Kyllähän seuraamisessa ei ole juurikaan moitittavaa ja pysyy hyvän välimatkan päässä koko ajan, mutta nyt kävi semmoinen tilanne, että Hasti ajautui aivan liian sisälle ja vähän vauhti lähti pois ja Jylhä ajautui sitä myöten päälle, eli tuolta se taas sitten tulee kyllä Hastin sitä menee ihan hyvin. En tiedä sitten. Jotenkin niinku vauhti loppu kesken. Ajoin ja läppiseen tullut ihan hyvin sitten viimeiselle kiville ja ulkolaitaan. Asko siitä peukut ottaa esille ja sen jälkeen kun pojat matkaa. Sieltä tullaan ensimmäinen top 4 veto ja nyt Falk nollaa omavetossa ensimmäisessä mutkassa ja Viik kyllä etenee edessä, että katsotaan sitten hidastuksessa, että mitä Falk siellä tekee virheeksi. Viikin ajossa ei kyllä mitään hirveä vauhti, hyvän näköistä menoa kyllä Niklas Viikillä ja lopussa, no ihan olisi hivenen saanut leveämmäksi mennä, mutta on kumminkin siellä ulkopuolella. Näyttää taas siltä, että Falk olisi menossa jostain syystä varikolle, joten nyt ei ole enää, Falk 5-minuuttinen, nyt tulee tieto siihen. Elikkä Jylhä sitten hetken kuluttua tulee viivalle, niin mä en ihan taaskaan tiedä, koska kumpikaan ei ole viivalla. Ei ole. Miten se sitten menee sääntöpuolisesti ihan tarkasti? Nostetaan 1500 vai? Sen toisen pitää olla viivalla ennen kuin lähtee minuutin käymään. Onko valmista? Mä en tiedä. Nyt lähti aika juoksemaan. Ehkä joku nyt kuuntelee ja sanoo, mutta kellot käy joka tapauksessa, aina joku kello käy. Mitä nostaa? Mutta jos se saa niinku se alue, millä se säätää sitä läppää. otetaan ilmeisesti tähän väliin sitten. Hyvinhän tuo näytti ainakin rengaspyörivä. Hasti on siellä valmiina. Ja kyllähän tulee suuri alueelle ja hyvän näköisesti tulla ensimmäiseen mutkaan. Meinaa ulottua tuo Arena kerta. Ei juuri mitään mainittavaa virhettä kummallakaan mun mielestä tässä vedossa. Ja sitten viimeiseen mutkaan katsotaan saadaanko linja pidettyä ulkona ja saadaan ja Viik vähän liiankin ulkona. Hyvän näköinen. Kyllä, hyvän näköinen veto oli, että Viikki kävi pikkusen siellä hiekkaa ropisuttamassa toisella takarenkaalla tuossa viimeisellä klipillä. Muuten tuossa ei mitään isompaa näy, että Falkki ajaa perushyvän vedon edessä. Tuohon ykkösklipille ei kyllä ihan Falkki pääse syvälle asti niin kuin tuomaristo toivoisi. Ja sitten siinä tietysti takana seuraillaan sen mukaan vähän sisempänä. Muita virheitä tässä ei juuri näe, että tosiaan Falkilla tuolla ekassa kurvissa pikku ongelmat. Viikillä ihan pikkuinen renkaan ulkona käyttäminen viimeisessä kurvissa. Annetaan me tuomaristolle pallo sitten tästä, että kumpi siellä jatkoon pääsee. Ja tästä parista finaali numero 55, Niklas Viik. Tuomaristo oli kanssani samoilla linjoilla kyllä, että tämä oli minunkin ajatuksissani se, että se todennäköisesti Viikille kääntyy kyllä. Hallitun näköistä uistua sitten kakkoskippi. Isä, Katsenkou, kolmonen sieltä Lahnakoskella jää vähän kapeaksi linja, mutta saa pidettyä meni. Edeltä kyllä ihan hyvä suoritus. Joo, nyt on Ahveniston kilpailu ajettu ja loppusijoitus oli 4. pronssifinaaliin asti päästiin, mutta sitä ei sitten ajettu ollenkaan, kun aikataulu loppui kesken. Ja
ihan semmoista ok vetoa. Ja tietysti eniten harmittaa se, että top 4 viikkiä vastaan, niin auto sammui entryssä ja ei siinä oikein sitten ollut mitään tehtävissä muuta kuin nostaa kytkiä. Kyllähän se nyt lähti käyntiin, mutta sitten se linja oli jo siinä vaiheessa aivan pielessä. Sen jälkeen sitten vitosella nostettiin vähän tyhjäkäyntiä moottorista ja sen jälkeen se pelasi paremmin, mutta täytyy tietty vielä se ihan alkuperäinen vika selvittää. Ja meillähän oli täällä silloin jo viime vuonna sitä samaa ongelmaa, että se sammuu kun tulee kaasulta pois. Ja silloin meni kaiteeseen, nyt ei onneksi mennyt kaiteeseen. Ja onhan tää nyt sitten taas 2 vuoteen, niin 2 kauteen nimeen paras SM-sijoitus, että on se ihan positiivista siinä mielessä. On tässä ryyttykin aika syvällä, niin katsotaan, jos sitä pikkuhiljaa lähtisi. Sitten seuraavan kerran taitaa olla Härmässä SM. Ajetaan vielä se FTS:n Pesämäen kisakin, mutta en kyllä muista tällä hetkellä, että milloin se on. Onko se ennen sitä SM vai sen jälkeen. Mutta siinä on ne kisat, mitä ajetaan. Nähdään siellä.